Tänään minä puhun suomeksi vain, mutta kuka on ulkona? Uhri 1. Miten menee? Moi. Joo. Mitä sinä sanot? Minä en ymmärrä. Mitä sanot? This is good when you do lasagne. Yes. Oh joo, kyllä totta. Siis nyt vaan lasagne vasta levyt tästä vielä. That's what you have today? Lasagna? Sitten laittaa Very italiano. Törmäsin minun suomea tänään. Joo. Voinko harjoitella vähän? Suomessa? Sinä jäi sinne. On vaikea, koska minä en ymmärrä paljon, mutta minä yritän kuuntelen ja minä sanon, ja minä en tiedä mitä hän sanoo. Joo. Suomi on oikeasti vaikea kieli. Joo, niin. Anteeksi. Minä tiedän, suomalainen ihmiset ei tekee vähän puhu, mutta minä harjoitella suomea sinun kanssa. Mitä kuuluu? Hyvä, oikein hyvä. Hyvä. Mitä sinä teit tänään? No, mulla on illalla vielä ryhmä. Okei. Koska on maanantai Niin, ja maanantai. aloittaa viikko. Joo, niin. Illalla on aina miesten ryhmä. Hyvä. Kuntopiiri. Okei, hyvä. Anteeksi, minä ja sinä ei puhu, so minä yritän tänään. Niin, ihan kiva. No niin, hyvä päivä. Hyvää päivää. Anteeksi, minun suomeni on hyvin huono, mutta anteeksi, okei. Saisinko tämä huone, esimerkiksi, en tiedä sanan suomeksi oikein, mutta nyt minulla on tietokone. Joo. Niin. Mutta minä tarvitsen minun portti, mutta ei portti on siellä, mutta ehkä huoneessa. Joo, elikkä minun mielestä tässä ei ole nyt varausta. Ja isompi huone löytyy sitten tuolta. Pieni on hyvä, ei iso, kiitos. Onko vapaa nyt? Mikä on katsomassa kalenterista? Okei, kiitos.